Niin nyt mä teen tollasen peltisuojan tähän, että jos se räjähtää se vauhtipyörä, niin tämä ehkä pyssäyttää ne palaset sitten. En tiedä kuinka kovalla voimalla sieltä saattaa tulla palasia, mutta toivottavasti ei tuu. No niin, nyt samurai on taas tässä piinapenkissä kiinni ja aletaan lähestyä kohtalon hetkiä, mutta mä pistän sinne vähän isomman suuttimen ja sitten mä säädän tuo bensan pintaa matalemmalle, kun se tuntuu, että se käy niin rikkaalla tyhjäkäynnillä, että se täyttyy bensasta tuo moottori, ja kun se antaa olla tyhjäkäynnillä, niin no niin, nyt päästään aloittamaan penkittäminen taas. Jännittää kyllä ihan hulluna, että minkälaiset tehot se nyt parkaisee siltä. Jos siinä nyt kaikki toimii oikein, niin kyllä mä veikkaan, että sitten pitäisi lähteä vähintään se 4 heppaa nyt. Siinä ei ole sitä pätkintävikkaa enää ja varmasti kiertää yli 12 000. Kuinka sitten kävikään? No eihän siinä taaskaan käynyt niin kuin mä ajattelin, että siinä nyt tämä on se uudella pytyllä ja 3,13 heppaa ja edellinen paras oli 3,63. Eihän se, olisi pitänyt varoita, että ei se tietenkään kuorma alla kierrä mitenkään samalla tavalla kuin se rengas ilmassa. Että olisi kuitenkin luullut, että se ottaisi kuitenkin vähän enemmän. Mutta nyt se ei sentään pätkin mitenkään ja kuulostaa käyvän tosi hyvin. No kyllä mä arvaan jo, että miksi se ei kierrä tuo enempää, kun tuo putki on niin pitkä. Ja sitten se pako-aukko on matalempi kuin viimeksi, mutta kokeile säätää sytytystä. Saattaa olla, että se on nyt liian aikaisella. Ja sitten toinen voi olla myös, että se kansi on nyt ihan liian tiukka. Ja mä koitan eka laittaa tosta 11 000 se tuon 18, se oli aluksi 13. No niin, nythän se lähti kiertämään, kun vaihtoi sitten 11 tonnin kohdalta, laittoi 5 astetta lisää, niin, mutta edelleenkään ei näytä kovin hyvältä. Se tippuu ihan hulluna tuossa, sitten se tästä lähtee. Nyt se meni helposti tuonne 13 000 asti ja mä löysäsin kaasun, kun se kuulosti niin hurjalta. Mutta nyt siinä on jälleen kerran jotakin kummallista, kun se tuossa kyykkää. Mä epäilyttävästi muistuttaa sitä, mikä siinä on koko ajan ollut, mutta nyt se sentään pääsee yli siitä. Se kuulosti tehokkaalta, mutta ei silti oo. Sitten minusta sieltä alkoi jo kuulumaan nakuutusta, eli se muu liian tiukka palotila saattaa kostautua välittömästi, mutta mä vielä koitan säätää sitä sytkää. Niin, nyt tosta tää sytkää ruuvattu ja kun sen pisti 20 koko alueelta, niin silloin tuli tää paras ja kiertää 14 tonnia asti ja ois vielä jatkanut, mutta en mä kehannut. Se
kuulostaa niin pelottavalta, että se tuntuu, että se räjähtää hetkenä minä hyvänsä tuo vauhtipyörä. Saattaahan se olla, että se kestääkin, mutta kyllähän se nyt selvä, että turhaa sitä tuo enempää huuottaa. Kiertää niinkö Suzuki PVS on parin pihalla 80-luvulla. Mutta ei tämä ole likikään hyvä. Tehoa pitäisi olla vähintään 4 heppaa ja ei pitäisi tippua tällä lailla. No nyt se on. Tässä on sitten taas vaan lisää tekemistä, eli tuo putki pitää taas lyhentää ja sitten mun pitää sorvata se palotila vähän isommaksi ja paremman muotoiseksi, kun nyt se siellä tulpan alla on prikka, niin se tulpan kärki jää piiloon sinne reikään, niin sekin voi olla syy, että huono palaaminen siellä. Sitten, no tuossa loppuvaiheessa siinä alkoi taas esiintymään sitä pätkintää, niin kyllä mä pikkusen epäilen, että siellä saattaa olla vieläkin vikkaa sillä sytytyksessä, että sitäkin pitää tässä taas mittailla, että onko sillä vieläkin jotakin vialla. Mutta kyllä tässä nyt niin on parempi suunta ja kyllähän se nyt niin kiertää sen verran, mitä mä ajattelinkin, että se pitäisi kiertää. Tässä on sitten, että kuinka lujaa se pitäisi periaatteessa kulkea, tai kuinka lujaa se kulki tuossa Dynolla, niin 65. En kyllä uskaltaisi ajaa tällä noin lujia. No niin, nyt siinä on taas tuo alkuperäisen pituinen putki. Oli kyllä melko mukava homma hitsailla, kun täällä on joku 15 pakkasta tällä tallissa. Sitten mä tässä ensin alkaa kokeilemaan sitä, mutta sitten mä huomasin, että nämä ketjut on katkiamassa, että tuosta puuttuu palanen. Se on ihan vinoa tuo ketju, sitten täällä on muuallakin halkiamia. Mutta ei kyllä millään malttaisi olla kokeilematta. Saattaa olla, että käy aika huonosti, jos nuo ketjut katkii tai kone katkii. Tätä ja mä silti koettaa. Eihän se hyvin mennyt taaskaan, että nyt se pätkii ja syykisselee sitä tuolta palo poikki tuo kupari vetoo tuosta piirilevyltä. Se alkaa ottaa niin kauheasti virtaa, kun on niin kovat kierrokset, että se ylikuumeni tuo liian kapia tuo kupari tuossa. Tämä nyt pitää korjata ja kehittää parannetun versio, mutta jospa se tästä. No niin, nyt olisi taas uusi värkkäyspäivä täällä Aasoftaa ja Mopopajassa. Ja nyt mulla on tässä edelleen paranneltu CDI 3. versio. Tässä on nyt isommat nuo virtalinjat tuolla, niin sen ei pitäisi enää kärähtää. Ja sitten uudet ketjut tuli Kiinasta tuohon. Samuraikin oli hyvää aikaan tuli, kun ne oli just menossa poikki ne vanhat ketjut. Vaihdetaanpa nämä siihen paikalle. Joo, otin nuo vanhat ketjut pois ja vähän turhan pitkät nämä uudet. Pitää lyhentää tuosta. Niin, siellä on nyt uudet ketjut. On kyllä paljon paremman näköistä. Mutta mä en vielä laittanut tonne eturattaan sen kiinni. Testataan ensin, että miten se nyt pelittää, että pätkiikö se ennen.
jalka, niin siinä säätiin ja lähti viimein käyntiin ja piti ruuvata seosruuvia ulospäin. Se tuntuu jostain syystä käyvän paljon laajemmalla mitä viimeksi. No, nyt kumminkin voisi yrittää, jos nyt saisi tehtyä dynovajoa. Ja tietenkin jälleen uusi muuttuja, että nyt on bensa lopussa ja ei ole kanisterissakaan, mutta kokeilla jos sillä saisi yhden vajoon tehtyä. No niin, sillä sai nyt tehtyä vetoja ryyppy päälle. Kuulosti kyllä, että veti tosi hyvin. No niin, ja sitten näitä tuloksia. Niin tässä on nyt ekana se edellinen paras, milloin siinä oli se vika, että se ei kiertänyt silloin kuumalla koneella. Niin tää on niinku vähän vajaa 3,7 heppoa. Ja sitten oli sen jälkeen, kun latoi se uuden pyty ja korjattu CDI, niin jännästi siinä on vähemmän huipputeho 3,25, mutta kiertää 14 tonnia asti. Ja sitten kun mä lyhensin takaisin sen putken, kyllä lähtee Samurai raivolla 4 hevosvoimaa. Jaksaa vettä, mutta jostain syystä nyt vähenee huippukierrokset sitten. Mutta ei paljon, että menee 13 000, mutta tässä oli nyt ryyppy päällä, niin uskoisin, että se kävi vähän rikkalla. Sitten sytkää tietenkin pitää säätää, että kyllä mä luulen, että sen saa tonne 14 tonnia asti. Että aivosairasta 4 hevosvoimaa tämmöisessä 40-kuutioinen moottori. Tässä on tämän kokoiset renkaat. Kuvitelkaa 4 hevosta vettää tätä vehettä eteenpäin. Niin, hakkiin pensaa ja nyt sekoitetaan Samuraille vähän nektaria. Mä käytän tällaista motuulikarttiöljyä. Tää oli kalleinta öljyä mitä löysin kaupasta. Kun näissä virihommissa sitä kulluu sen verran vähän, että ei ole niin iso kustannus. Mutta suosittelen kyllä aina käyttämään laadukasta täyssynteettistä öljyä, kun se oikeasti vaikuttaa aika paljon siihen sylinterin ja männän kulumiseen. Niin sitten virimopuusta riittää sitten ilua pitempään. Ja tähän Samuraihin menee tankkiin vaan joku 0,75 litraa bensaa ja mä pistän tähän 2,8% öljyä ja tarkasti mittaan tällä pipeetillä. Mä oon sitä mieltä, että se öljymäärä kannattaa mitata aina tarkasti, koska jos sitä laittaa liikaa, niin siitä ei ole suurempaa hyötyä ja sitten se savuuttaa ja haisee ihan turhaa. Sitten jos laittaa liian vähän, niin kaikki tietää mitä siinä sitten käy. Sitten tää kartingöljy on vähän sellaista, että tää ei sekoitu oikein hyvin. Pitää kunnolla ravista. Niin ja sitten vaihdetaan jälleen kerran suutin. Sillä oli 92 suutin, niin nyt laitetaan 98. Voi olla, että on vähän turha iso, mutta eipä hanakkaan leivo kiinni. Mulla ei nyt tietenkään taas oo siitä mitään välikokoja, että niitäkin pitäisi ostaa lisää. Joo, nyt sillä 98 suuttimella meni vähän huonommaksi. Se on tosi sininen. Pitää edelleen ajaa ryyppy päällä, että se poaa, jos ei ole ryyppyä. Aika ihmeellistä, pitääkö se nyt laittaa yli 100 suut. Niin, nyt mä aukasin tän kannen ihan sitä varten, että tarkistaa, että ettei siellä ole mitään tuhoa tapahtumassa. Niin näyttää kyllä aivan hyvältä, että ei ole mitään nakutusjälkiä
tuossa on joku karstalääkkä tuossa männän päällä. Mutta ei ole kyllä mitään merkkiä, että se olisi nakuuttunut, vaikka siinä on hirveän kovat puristukset. Tuo tuluppa on tolleen vähän poterossa tuolla, niin mä luulen, että se olisi paljon pahemmin, mutta mä teen sorruta tuota pikkusen, että se on niinku paremmin esillä tuo tulupan kärki, niin pitäisi paremmin sytähtää. No niin, nyt mä sorvasin tuota kantta taas. Se on suunnilleen tuo tulupan tasalla ja jonkun verran syvempi tuo palotila. Nyt siinä ei enää ole niin hirviä isot puristukset, mutta pitäisi kaiken järjen mukaan olla vähän turvallisempi. Että ei olla nakuuttua niin helposti. No niin, sehän kuulosti, että se sai aivan uusia voimia nyt. Luultavasti siitä, kun mä avarsin tuota palotilla, aivan kauhistuttavaa. Kiersi melkein 15 000. 4,23 heppaa. 14 700 kierrosta. Nyt voi jo sanoa, että on jo melkoinen mylly tämä. Testataanpa nytten tuo 22 ennakkoa ja sitten 13 tonnissa tiputetaan 20. Joo, eli sehän taas ilo loppu lyhyen tuossa ja siitä katosi kipinä ja luultavasti siihen CD-ihin tuli taas joku vikaa, vaikka siinä ei päälle päin näkynytkään mitään outoa, mutta eipä se mitään, että korjataan se sitten myöhemmin. Ja nythän tämä 40cc Samurai alkoi niin sanotusti kiekumaan, eli se tulee kyllä olemaan älyttömän hauska peli ajaa, että en tiedä kuka sillä uskaltaa koittaa sitten huippuja, mutta on siinä vielä paljon säädettyä, että nyt siinä on joku ongelma siellä kaasarissa, että se ei vejää ilman ryyppyä, eli siinä on aika varmasti turhan rikkailla seokset nuissa vettoissa ja veikkaan sitten siitä olisi vielä jonkun verran saada heppoja lisää, että tekemällä uuden putken ja sitten sviilaa sitä sylinteriä lisää. Katsotaan minkä verran siihen jaksaa tehdä. Kiitoksia kaikille katsojille ja kommentoijille, että tuli sille edelliselle videolle älyttömästi katselukertoja ja saa nähdä, teenkö mä nyt seuraava video siitä AM6 moposta vai vieläkö se pitää tätä säätä.